Eka reissu, niin johon pätkitty jokaisen. Kaverit on tyhmiä kavereita, tuntee itsensä viisi. Oi, onko mun Oliko rumasti näin ystävä? No oli vähän rumasti sanonut. Sitä on ollut reippaana. Se on poistettu ovi. Meille tulikin joku reikki. Tuli selväksi ihan sanomattakin. Ai, miksi kyseenalaistit sä pelkästään vaan mun reippautta ja kenenkään muu? Pikkusen meinaa reissulunssa painaa päälle, mutta ei se mitään. Näytetään mitä täällä on tapahtunut. Elikkä Perttuli teki sinne kaatua meille. Eli kohta vesi löytää oikeaan paikkaan ja siitä tulee vimosen päälle. Mutta tuossa nyt ollaan suunniteltu, kun meillähän näkyy nyt, jos katsoo tuonne sänkyyn, niin vähän tuolla törkeästi just tuo säilytystilalaatikot. Niin nyt suunnitellaan, että miten me tehdään se, että se pitää patjan paikallaan, mutta myöskin sitten niin se, että se tulee siistin näköinen, niin sitä vähän muotoillaan. Ja tärä. Meidän supparipönttö. Tähän laitettiin kiiltävä levy, tämä näin. Ja sitten täällä on ledinauha vietty tänne. Ja tämähän pultataan tästä kohtaa näin kiinni. Eli meillä on tehty tuohon reijät, niin se pultataan siitäkin. Mutta sehän jäisi tämä osa sitten, niin tästä etuosasta ei tulisi mikään kiinni. Mähän joudun tänne laittaa sitten semmosen palasen, mikä tukee sitten tätä. Eli mä laitan sen tänne kiinni. Ja sitten me pystytään ruuaahan tuo päällyosa tuohon kiinni. Lasi meille Best Classilta tuli 8 millin karkastun lasi. Tämä pitäisi kestää eikä pitäisi heilua sitten tässä. Ja sehän tulee siihen. Mutta nyt mä teen tähän päällöpuolelle semmoisen vahvikesysteemi, niin sitten me saadaan se liimata tuonne kiinni ja sitten saadaan tuonne kaikki paikalle. Siitä tulee hyvä. No niin, elikkä tosiaan tässähän nyt pikkusen, vaikka oli hyvät suunnitelmat meillä koteloon, niin tässä ei ollut semmoista otettu huomioon, että kun tää laitetaan tuohon se lasi, niin tää yläosa ei tosiaan, niin se ei olisi missään sitten kiinni, kun meidänhän pitää saada tästä kuitenkin semmonen, että me voidaan purkaa tämä tarvittaessa. Niin se nyt laitettiin sitten tuohon tuonuin lisäksi, niin me saadaan sitten ruottua se kansi myös tästä kiinni ja tuolta kiinni ja sinne kaikki systeemit väliin. Ja kannestahan tulee tosiaan irrotettava, että se saadaan sieltä sitten pois. No, onhan tässä vielä semmonen, että eihän se kun se magneetti tulee tuohon, että jos meidän pitää ottaa se kaiutin pois, niin me joudutaan sitten todennäköisesti tästä vähän värkkäileen kautta rikkoa, että me saadaan se pois tuolta. Se on niin iso se kaiutin, että se tulee ihan tähän laitaan, mutta sitten vaan leikataan tuosta vähän pois, jos se pitää ottaa pois sieltä. Se olisi tarkoitus asentaa ja tuonnehan näkyy kuitenkin tänne koteloon sisälle vähän sen, niin Juha maalaa sinne vähän valakosta sitten tohon noin, niin se on sitten hyvä. Sitten saadaan paikalle, ledinauha tulee vielä tuonne, niin sitten jos vaikka ledinauhaankin tulee ongelma tai se tipahtaa, niin me saadaan käytettyä tuo kansi pois. No, sitä voidaan maalata sitten mustaksi. Tuli vaan mieleen, että olisiko ne pitänyt olla musta. Näitä on mitään valkoista. Ja tästä syystä päätettiinkin sitten vaihtaa väri mustaksi, ettei tosiaan näy sieltä etupuolelta, kun kattelee, niin sitä valakosta siellä, että jos sillä on pölyjä ja kaikkia muuta, niin mustana paljon järkevämpi, niin sinne sisälle ei näy. Nyt alkaa tuleehen kuule supparia paikalta. Ja nuo oli pakkasessa, niin mulla jääty sormi. Tulee melko siistin näköinen pömpeli. Jouduttiin ottaa tästä pois se palanen, koska me ei saatu muuten mahtua niitä tuonne. Ja jos me joudutaan tää joskus ottaa pois, niin sitten joutuu kyllä vähän mattopukulla ottaa sen lasi irti. Se on se, että sen ajan murhe, jos jotakin tapahtuu. Moskalla kilassa. Ja vielä kolmas. Tepi! No, Tuukko kolova? voin tulla. Elikkä nyt meillä on yksi vahvisti, meillä on 3 supparia ja me halutaan saada oikea kytky näihin. Eli tuollahan on periaatteessa vain yhdet lähöt, eli plussa ja miinus. No sitten me halutaan tietty ohmimäärä näille, eli kun lasketaan sitä niin kuormaa, minkä se on näissä. Niin nämä kaiuttimet on 1 ohmin keloilla. Eli täällä on 2 kelaa ja se on 1 ohmin kela ja 1 ohmin kela. Nyt kun ne laitetaan sarjaan, eli tämän kelan plussa yhdistetään tämän kelan miinukseen, niin me saadaan nouseen tämä onko se impedanssi sitten, eli tarkoittaa se justiin sitä ohmia, niin se saadaan nouseen 2. No sitten me laitetaan näitä 3 rinnaan, eli nämä, jokainen kaiutin laitetaan sarjaan, ja sitten nämä yhdistetään kaikki plussat yhteen ja miinukset yhteen, niin sillä meillä pitäisi tulla 1 3 3 kytky.
jos mä oon ymmärtänyt oikein. Mutta se on helppo, kun me mitataan se jännite mittarilla ja tarkastaa aina, mitkä sitä tulee. Mitataanpa nyt tämä oomi. Oomi kertaa kääri. Oomi kertaa käämi. Nyt me nähdään sitten se, paljonko tää on tää yksi kela aina. Tää on 2 oomin keloilla. Eli täällä on nyt laitettu sillä, että ne on yhdistetty nuo plussa ja miinus tuosta. Niin nyt me nähdään, niin tästä pitäisi tulla nyt 4 oomia. Joo, niin se oli. Mä muistin väärin lakussa. Aloita. Yes. Se on 4 oomia. Ja nyt, kun nää on 400 oomissa, niin tippuu 2. Ja sitten se tippuu niinkö vielä, niin siitä tulee se 1,33. Miten sitä tuli mun matikalla tuli 1,5? Eikö niin, tuleeko se 1,5? Mä oon ihan En mäkään ihan 100 varma. Mä en tiedä miten se nyt menee tässä, Se saattoi mennä kyllä jotenkin niinkin. Mä en ole ihan 100 varma, en ole. Eli tosiaan pikkusen helpottaa tää, kun selitetään alusta pitäen, kun en mennä oikein itsekään muistella, että miten se toimii tossa. Elikkäs sarjaan kytkettäessä, näet nyt esimerkiksi meillä nämä 3 kaiutinta, niin jos kaikki kytkettäisiin sarjaan, niin se tulee menee sillä, että meillä lähtee 1 plussa ja 1 miinus, ja se kiertää kaikkien kaiuttimen kelojen läpi. Eli me yhdistetään kaiuttimesta plussat ja miinukset yhteen, ja tästä syystä, kun ne yhdistetään tällä yhteen, niin meidän impedanssi aina kasvaa. Tästä syystä se joutuu menee jokaisen kelan läpi. Jos me laitettaisiin kaikki ne kaiuttimet sarjaan, niin se olisi yhteensä 12 oomia. Mutta tämähän ei ole meille millään tavalla järkevä, eli silloin me ei saata sitä oikeaa maksimaalista hyötyä, mikä me vahvistimelta saadaan, koska meillä on 2 oomin vahvisti. Tästä syystä me pystytään yhdistämään osa sarjaan ja osa rinnan kytkettäessä. Elikkä me kytketään kaikista meidän 3 kaiuttimesta puhekelat sarjaan ja sen jälkeen kaikki kaiuttimet kytketään rinnan. Ja tämä nostaa ensin jokaisen kaiuttimen impedanssin 4 oomiin, mutta kun kaikki kaiuttimet laitetaan sitten rinnan, niin se lähtee laskemaan sitten impedanssia, jolloin saadaan tämä 1,33 oomia. Ja jos joku haluaa vielä laskea, niin tästä löytyy laskukaava. Se, mitä me nyt saadaan tällä laskemisella, on se, että me saadaan laskettua paras mahdollinen hyötysuhe meidän vahvistimen ja kaiuttimien välillä. Sitten siihen semmonen iso kutistesukka. Jälleen. No kyllä nämä on ainakin tarttu siihen. No varmasti. Onko tämä jo, saako tämä, saa pitää siitä mennä. Täällähän saa heti lykätä jotain. No niin. Ai Se voi olla vähän. Oliko kytkennät nyt siinä? Joo, nyt on kytkennät tehty tähän. Ja voidaan vielä tehdä tarkistus tuolta vahvistimen päästä, että meillä näyttää oikein, mutta nyt mä laitan seuraavan kiinni. Ja tässäkin tosiaan käytetään tätä samaa purliimaa, eli tää uretaaniliimaa, niin tämä vähäsee sitten turboa tuolla. Ja tää on tähän hommaan ihan ykköstavaa. Joo, oikein mukava yllätys bussityömaalta, kun tuut kotiin, niin tilanne on tämä. Meillä on kaivojääs. Siis asutaan tosiaan Ylivieskassa Pohjois-Pohjanmaalla aika korkealla, niin lunta ei ole tullut hirviästi ja tää on semmonen juttu, että meillä on niinku talli on täällä vähän niinku tää on kallion päälle rakennettu, niin täältä on pitkä veto meillä viemärillä, että me päästään tuonne, niin se on nyt jäätynyt ja mullahan ei ole sulanapitokaapelia ollut siellä ja nyt mä joudun laittaa sulanapitokaapeli sinne. Eli nyt kun mä saan tää vain jollakin sulaksi, niin mä oon laittanut painepesuriin tuommoisen yhden putken ja mä oon syöttänyt lämmintä vettä sinne ja nyt toivotaan, että se sulaa. En tiedä oikein kauan kun siinä menee, mutta toivottavasti saadaan kohta se sulaksi, että me päästään peseen kaikkia osia, mitä meillä täällä on. Mutta samalla kun odotellaan tässä, että kaivo sulaa, niin mä haluan muistuttaa meidän pitkäaikaista yhteistyökumppanista Car Verticalista, että se on jeesannut meitä tosi paljon ja se pystyy myös jeesaan teitä. Eli jos olette ostamassa autoa tai teitä kiinnostaa teidän oma auton historia, niin kannattaa oikeasti käyttää sitä. Meidän koodi on KKM ja sillä saa 20% alennusta sitten. Tai sitten videolisäytössä olevaa linkkiä. Me tuossa on esimerkiksi yksi M4 Pemari, jota äsken kattelin, ja se on Jenkeissä kolaroitu 21 vuonna. Se on tuotu sieltä Suomeen, maalattu vähän eri väriseksi, tuommoinen oikein komia sinisen värinen se on. Ja se on Suomessa myyty, ja Suomessa tälläkin hetkellä itse asiassa liikenteessä taitaa olla kyseinen auto. Niin jos olette ostamassa, niin kannattaa kyllä kahtua ja käyttää se Car Vertical koodi. Se on pieni summa siinä, kun olette ostamassa, että tiedätte varmasti se autohistoria sitten.
Koska jos mä olisin ostamassa autoa ja mä olisin vaikka tommonen M4, hieno viimeisen päälle pirssi, niin kyllä mä haluaisin tietää, että minkälainen historia siinä on. Ja historiatiedosta löytyy myös semmosia, että jos on ollut yleisesti myynnissä, niin myyntihintojakin näkyy monesti siellä, kilometrit, määrät näkyy siellä, tai että onko se ollut esimerkiksi vaikka poliisiautona tai jonain muuna. M4 en ole kyllä poliisiautona nähnyt muuta kuin ehkä saattaa olla, että Dubaissa on joku M3 tai M4 tai M5 ollut poliisiautona. Mutta Suomessa ei ainakaan ole. Mutta muistakaa käyttää tosiaan koodia ja pikku jeesi teille siitä, että kun käytätte meidän koodia, niin saattaa 20% alennusta. Miten siinä loppujen lopuksi kävi? Sä laitoit sitä keittiön sisäyksikköä aiemmin paikalle, niin mahtuuko se korkeudelle? Riittääkö Ville varmasti, kun laitetaan 2 sisäyksikköä? Jos tätä ei saa mahtua tänne, niin meillä ei tule kuin 1. Ja jos sitä saa mahtua, niin meillä tulee 2. Kyllä se mahtuu korkeudelta, mutta sitä otettiin vähän ulospäin sieltä seinästä ja tehtiin siihen semmoinen, miksi sitä voisi sanoa, koteilo. Että sitä tuli vähän viksumman näköinen. Saatiin kaikki tekniikka piiloon sinne taakse. Onko tää Juha roska? Juha, onko tää roska vai onko tää menossa käyttöön? Ei se kuulu. Juha! Se on sen maalin. No niin, eli se ei oo roska. Sähköasenteella jää aina nämä tavarat siihen, missä ne autossa sen paketti. Näitä on näitä kiskon kiinnitysklipsejä, näitä löytyy joka paikasta. Ainakin 17 eri kohdetta. Eli toisin sanoen niitä on aukaistu ainakin 17 eri paikassa kiskopaketti. Mitä näistä nyt siis tulee? Sängyn nämä niin sanotut etulevyt tai mitkä ne on. Elikkä patja tulee tähän näin. Niin tää on siinä. Sängyn pohja on tässä näin. Tää on siinä etureunassa. Nää verhoillaan. Pysyy tyynykyytilläkö se toppaa tuolla mokkas. Juha lyö äkkijarrutuksen tai vettää Toivottavasti mutkaan ei. 60 ja Toivottavasti tavallaan ei. lentelee. Pikkusen asialliset näissä sänkyssä. Tähän tulee patja. Nyt pysyy siellä. Kato. Sitten tässä on tämmönen pysyy tyynykyytillä. Oi et. Nyt kun ne on siihen asennettu, niin sitten otetaan irti ja viedään verhoilijalle. Kokeiltuko tällaiset pyöristykset. Tuo sekin. Tännekö menee, niin jos lyö pään tähän, niin ei oo terävä reuna. Tänne tulee sitten kato verhotanko tänne väliin. Oho. Sitä on ollut reippaana. Kato, se on koetettu olla. Pehti olikin ollut reipas. No se nyt tuli selväksi ihan sanomattakin. Ai, siis kyseenalaistit sä pelkästään vaan mun reippautta ja kenenkään muu. Hyvää ystävänpäivää. Hyvää ystävänpäivää. Mikä teillä on täällä tänään operaatio? Me ollaan nyt Matin kanssa, niin mä itse asiassa eilen jo aloitin, mutta tehtiin loppuun hydraulikkayksikön paikalleen asennusta. Että siitä piti laittaa vähän lyhyemmät nuo letkut ja sitten johtojakin piti lyhentää ja nyt ollaan ruuvattu sitä tonne paikalleen. Paka. Tää rupeaa olla aika loppusuoralla tämä meidän homma. Se mutta karkas näköjään se kollega tällä. Tämä tosiaan, tää laitettiin nyt lyhyemmät nuo putket ja sitten johtoja on lyhennetty ja ne on ruuvattu tänne paikalleen. Semmonen operation niitä se. Mä en tiedä mihin se lähti tämä mun kollega. Se heti karkaa kun mä käyn hakkeen pultteja tai jotakin. Sillä on vähän semmonen tapa. Kyllä mä pärkään yksinkin. Päivää. Päivä. Ja hyvää ystävänpäivää nyt sinulle. Hyvää ystävänpäivää. Teille ja sinulle. Niin hyvä. Pannaan luukit paikalle. Luuku paikalle. Onko nää pulveri vaan? Onko? Onko mulla vaan voimat tulee? Saataanko heikko kaverikin? Mitä? Kumma? Mitä sä tukiset? Kummen päin Niin, Kummalle puolen tuo tulee tuo? se lukko. Niin. Siitähän. Tämä on tämän puolen. Oi passi. Aivan. Onko tähän ne lukot ja ne missä? Kuka ottaa yliveskas? Laitetaanko se vaan pulteilla vai onko tähän omat
systeemit. Siinä pitää olla varmaan kuusiokolokantaiset pultit, kun sen laittaa paikalle. Mitä tää? Kuusiokolokantaiset pultit. Okei. Onko meillä semmosia? On ne sillä sepäillä ne lukot. Päätitkö sä sen lukon kummalle? Sähän Kuoso sen lukon vissiin. Täällä ei vissiin mennä kumminpäin. Sä nyt kannat. Niin sä kannatit vaan sen. Joo, takaa ensi kaasu. Sä oot kyllä hyvä kannattaa. Eikä se nyt kun kato kaasujousia, tuollahan. Sun puolelle eikä kyllä laiteta kaasuja. No. 8 kuusiokolon pultti. Mennään tänne Denniksen varastoon. Onko meillä semmosia? Mitä tuolla on tuolla ylhäällä noissa? Ainakin. Kuusiokolon ruuvisinkit. Ei noin pitkään. Mikä? Ei oo! Voi änkeröin. Voisikohan tuolla olla tuolla meidän motorhomin sisällä? Vai mistä me tähän nyysitään? Kahtaako sä jo vitoset, onko ove kiinni millään? No nyt nuo toiset luukut on. Mika lähteni ovi tuolta. Miten ovi on irti? No, ei oikein löytynyt niitä pultteja. Tää palataan nuo punaiset pultit niin mustaksi. Seuraava homma. Tämä oli nopein. Onko siellä sisällä missään kuusiokolokantaisia pultteja? Joo. Onko? Täällä on nämä pulttilajit. Mikä? Katsottiin sen verran, että vitossa olisi ollut takaluukussa. Ois vaan Täällä on joku sellainen pussukka tai laatikko, missä on pelkkiä pultteja. Lähdetään Matti testaa. Otetaan kuusiokolo avain. Otetaan vielä jatkoa. Jatkoa, jos ei omaa riittää. Jääkö sinne se 13 lista? Toiko se sitä? Ja vähän toiseen siinä. Tähän ei tarvitse sitten pujottaa Se monta. on aika painavasta, jaksa. Nyt mä tarvii tästä pulti. Pannaanko rikka? Sä ainakaan heti voi laittaa. Eikö? Ei se mene sitä reijää. Ei se mene sitä reiästä. Mukava on tyhmiä kavereita, tuntee itsensä viisi. Oi Onko mukaan? Oliko varmasti näin ystävä? No oli varmasti sanottu. Ei se osu Matti reikä. Tarvitsetko sä taas kaveria? Voi ettekö näkistä? Niin. Miksi et sä Matti sano mihin suuntaan? Tarvitko sä minkä mittaisen pultin? Mä annan sulle tuommoisen. Älä laita prikkaa. Se ei Matti mauille rikaan. Mä en oo yhtään varma kuinka pitkälle on tossa. Katsotaan. Hei, tämä on mennyt saakeli vielä. Tämä on ihan tuossa huulilla. Tämä on vähän liian pitkä. Tämä on ihan pyhällä hengelläkin. Tämä taitaa olla. Tämä on aika hyvä. Rahastiko alkaa olleen viitosen. Älä nyt päätä työllä väliin. Tää putuu vielä. Eikö sä kannattaa? Kannatle. Ja se varmaan rupeaa nyt olleen. Joo. Kohta. Kuinka tiukkaa tämä uskaltaa laittaa? Kyllä siinä näyttäisi vielä rakiolla. Nyt kaasuiskarit jos ois, niin vois laittaa. Kauanko saa laittaa tämmöstä valmista pintaa? Käydäänkö pulttivarkaassa vielä? Joo. Aika niukasti on kyllä ennen. 1, mutta tämä on liian lyhyt. Merkkaappa siihen Noin 30, niin. sentti tai tämmönen puoli senttiä pois. Oliko just? Se on melkein käy. Niinkö se? Melkein eikä just. Kato, Mitä? onko nämä meillä? En mä. Ajattelin vaan, että menikö se kiinnike-homma nyt noin pitkälle. Niin. Eikä niistä säästeltiin nyt. Kato, aika hyvä. Justi. Lekas, kun minä sen siihen katson.
Tämän pitäis meiltä onnistua. Mutta mä en kerran harjoita. Mitäs me seuraavaksi? Kysytäänkö onko niitä iskareita vai tiedätkö, että niitä ei? En mä tiedä. Oliko näitä iskareita? Nyt on luukut paikalle. Luukut ois kiinni. Kyllä te joudutte tekemään noista valkoisista. Alright. Ei sillä varmaan siellä on hirveästi väliä. Ei värillä väliä. Laitetaanko me yksi siihen keskelle vai kuinka? Kyllä kai se valaasee sen verran. Mihin tulee vain vedet? Tonne väliin tonne. Mutta en mä tiedä tarviiko tähän tosiaan, jos laittaa sen metrisen puoliksi. No mitä ihmettä? Kyllähän se ledinauha pysyy tuolla muuten kun liimaa paikalla. Ei muuta kuin nauhalla. Niin kuin se jää vähän tonne taakse kuitenkin. Niin. Ja sitten ne johot tuo sitten siitä Samasta läpiviennistä. samasta läpiviennistä. Lisää sitä Te haluatte nauhaa. ledinauhaa. Joo. Onko sitä eri sävyjä ja kirkkautta? On sitä vähän. Siinähän on yksi pätkä. No. Sitten saat ottaa tällaisen pätkän. Sitten te tarvitte nyt niin... Kolvataanko tähän niin kuin ne jo? Joo. Ja Teka, niin... itse kolme tällä. Oi ruuta. Moi ruutan. No niin, nyt meillä on sähkötarvikkeet. Lisää se meidän sähköinsinööri. Oliko sillä sivulle? Mulla on kaikki mitä tarvitsee. Käskikö se hyödyntää tätä pätkää, tätä, minkä se päällä saa seisoo? Joo. Oi, Teijo. Sä just suoristelit. Miksi sä siihen lattialle joudut? Onko mä kolova? Miksi sä oot sähkö? Tää nyt mun syyksi, kun on mietitty tauot. Joo, kyllä tämä on hyvä pätkä. On kyllä tuntua sormessa. Ei savu nouse, ei voi olla kovin läpi. Kyllä tämä lämpöä. Tarttu. On jytkyä jo. Varmasti riittää virta. Tuolla nyt periaatteessa sen pystyy sen valonauha, mä pystyn tuosta läpiviennistä juottaan ja uittaan tuonne. Niin sillähän näkee aika tarkasti se. Veikko saa vastaanottopuoli. Testataanko me millä tätä? Pitääkö me käyttää vielä poistamaan? No sehän on se helppo se johto nyt käyttää. Kyllä se on. Toimiiko? Mä en. Tai siis totta kai mä luotan meihin. Otanko sä jo? Älä kokonaan. No. Ota. Älä kovin sörkistä. Sörkis. Älä sörkis. Ethän sä nyt pyörittele sitä sillä laatikon puolella. Tästä tää laittaa vaan tänne laitaan. Keskelle. Menee tuo jo. Keskelle. Saa sen kannan. Kytketään Matti sinne takaan laatikkoon ne. Tulikohan sitä nyt niukasti sitä johtoa siinä, mä rupesin miettimään, kun sitähän mennään aika paljon sitä johtoa tonne. Onko täällä varoja täällä? Onhan täällä vielä. Viimeisen päälle. Purkataan vielä, että ne ei oo käytössä ne sininen ja punainen. Tää ruuailtu aukikko on jo näin möliä. Niinkö? No. Viljamikko se on täällä kytkä. Oiko siinä? Ei oo enää voimat riittänyt painaa meissä. No niin, siellähän on muutama. Onkohan ne käytössä? Tuossahan. Ehkä sä oot. Ei herranen äkki. Tasa se on. Siinäkö se on? Punainen on vappaa ja sininen on vappaa. No niin. Nythän me pitäis kahtoa vähän se pittuus näille johtoille, että se saa katkaista oikean mittaan. Joo, tänne ainakin yltää. Pitääköhän sitä valkoista vähän vetää tänne varoja, niin sehän saa sitten sinne. Mahdollisimman paljon, joka sillain kuitenkin jää, niin mä saa kyllä nättiin nippuun tuossa. Saa. Tää on tämä näin helpompi homma, kun se, että me oltais vetty tuolta sen koko kaapeli tuolta kärryalta. Ei me tarvii enää, vai yhdistetäänkö me ne nyt siellä tuolla boksissakin? Siellä vaan yhdistetään nyt se. Sinne kans apikoilla, joo. Punainen punaiseen ja musta siniseen. Edetään tähän jonkun verran yli. Jos sattuu jotakin. Se oli niitä piste. Kyllä mä niin oikeasti.
Sä tulit tänne ilman pihteen. Nää oli sulla käjeessä, kun mä lähdin käymään. Pitäisikö nyt välähti? Joo. No hyvän näköisen. Matti, no toinen puoli ei tajua. Ai se meidän Eikö kolo. pallaa? Joo, ei mitään hätää. Kyllä näihin meidän kytkentöihin voi luottaa. Tää oli itsestään selvä asia, että näin toimii. Epäilit mulle. Enkä epäile. Mihin tätä kaukkaria nyt tää? No tuo mikä Meillä on paneeli tuolta päällä ja vielä siitä voi katsoa. Kyllä on liikaa mahdollisia. On liikaa, kyllä tosta tulee 100. Joo, ja menee sekaisin. Tää on katon noitten äärivaloja. Miksi sä nämä laitat? Tuleeko tuo niinkö hyttiin pitkälle? Nupihyttiin. Tuolla nopihyttiin, niin sitten kato kun mennään show-paikalle. Eikä sun näitä kannata siihen kytkiä. Siinä kato. Ai siinäkö on niinkö kaikki? Mä pystyn täältä kato sytyttää valot tuolle sänkyyn ja sammuu. No niin. Se on eka reissu, niin johon pätkitty jokaisen. Sä oot, Viljami, nyt siirtynyt näin sunnuntaipäivän kunniaksi, että ei mitään. Mitään mun silmät nyt näkee. Huonoa teippiä sulla. Ai niin, mun vika on nyt, eli sä oot nyt laittanut silikooneja siellä. Ja sä nyt revit irti sitä. Mutta mitä mun silmät nyt näkiikään? No se sun paskan tee. Täällä on silikooni ammattilainen. Tiedätkö sä vikaa, kun se ei oo vielä valmis? No sit. Jokuhan olisi voinut vetää tämän vapaalla kädellä, en minä. Tulee kyllä siistin näköinen. Sylynkäsen vielä siihen sitten. Ai sä teet nyt sitten sen viimeisen jutun. Tällä sai niinku se 99% mahdollisuuden mennä vihkoon niin pois, kun laittanut mä siitä. Siellä olisi siliskoonit. Vähän on vielä tapeja tuolla ylhäällä. Mutta maalarin teippi ei ollut vissiin ykkösvalinta, että semmonen oranssiteippi olisi ollut parempi. On se ihan, jos ei niin ole ostanut sitä motonekin halaalia. No niin, tulee sitten hyvän näköinen. Ai. Mistä mä paperia tähän hätään? Sitten täällä on ruvennut tulemaan siihen viimeinen saunaseinä meille. Kyllä nämä valot jaksaa ihailuttaa hyvin paljon tässä. Tuohon meillä on tuo paneeli, niin mä oon nyt siihen vähän laittanut kiinni tavaraa. Eli siinä on tuo meidän inverterin ohjauslaite. Laitoin sen sillä lailla tuohon, että se on mahdollisimman ohkaisesti noin niin ruuasi auki. Ja laitoin tämän taustan tälle takapuolelle. Sinne saa vielä liittimet paikalle kuitenkin. Tuli hyvä siitä ja tähän tää purelluksen ohjauspaneeli sitten vaan kiinni. Niin mä pulttaan sen siihen ja sitten laitetaan tuonne hollille. Ja tuo maalataan mustaksi, kautta vaihdetaan mustaksi, mutta se on nyt paikallaan siinä vaan, että tietääkö tekee tuota rimotuksia, että se tulee oikein. Vaikka meillä valoa täällä on kuin paljon, niin silti me tultiin siihen tulokseen, että me halutaan vähän lisää tuohon valoa. Joten porattiin tuolta päätystä reikä läpi toiselle puolelle ja tuodaan sieltä sitten johto alas tähän, niin saadaan vielä tähän kohtaan sitten yksi LED-nauha. Täällä on ruvettu vähän listojakin laittaa paikalle. Tuossa on nurkkalista ja täällä nyt näkyy sitten, niin siinä on rimaseinä on ready. Eli nyt ei enää tarvikko tuonne tehdä pikkupätkä rimaseinää, niin sitten ne on valmiina kaaseli. Kyllä se siitä etenee ja paneelikin näyttää ihan kivalta, mikä tulee sitten tohon päälle. Niin se on kyllä asiallinen. Viimeiset mallinnokset ennen kuin viedään MG-verhoilulle, eli MG-verhoilu Ylivieska, niin tekee meille kaikki näät hommat. Se on pätevä siinä ja siltä se nyt näyttää. Eli tähän tulee tämmöiset suojalevyt eteen periaatteessa. Millä nimellä niitä ikinä nyt sanotaankaan. Nyt niin kuin näkyy, niin ei näy liimat eikä mikään muukaan, vaan siellä on vaan viimeisen päälle näköinen kotelo, josta näkyy tuo, että todennäköisesti vielä laitetaan jossain vaiheessa, niin tummennuskalava laitetaan tuohon. Ja sitten me laittaa jotakin logua tuonne alas, jos halutaan, mutta katsotaanpa sitä nyt, mutta nyt vaikuttaa hyvältä. Nämä oli viimeiset testaukset näille, niin saadaan vielä nämä pysyä sitten kanssa verhoilulle. On hyvä. Vai mitä?